que lee. Thank you.
Jumalauta! Perkele! Vittu! No mitä helvettiä? Voi vittujen vittu! Voi vittujen kevää! No voi helvetti! Katana! Voi vittujen vittu! Vittu! No mitä helvettiä? Jumalauta! Jumalauta! No voi helvetti! Jumalauta! No mitä helvettiä? Voi vittu! Voi saatana! Vittu! No voi helvetti! Jumalauta! No mitä helvettiä? Voi vittu! Voi vittujen kevää! Satana! Satana! No voi helvetti! Voi satana! Voi vittujen kevää! Mitä helvettiä? Satana! Voi vittu! Ei saatana! Saatana! Voi vittujen kevää! Voi vittujen kevää! Saatana! Voi vittujen vittu! No mitä helvettiä? Perkele!
vittujen vittu. Voi vittujen kevää. Voi vittu, voi vittujen kevää. Saatana. Voi vittujen kevät! Jumalauta! Perkele! Voi vittu! No voi helvetti! Voi vittujen kevät! Vitu mulkku. Mene säkin kotiis. Perkele!
auta! Jumalauta! Oi vittujen kevä! Oi vittujen kevä! Vittujen vittu! Oi vittujen kevä! Satana! Oi vittujen kevä! Vittu! Jumalauta! Vittu! Voi saatana! Jumalauta! Vittu! Saatana! Voi vittu! Ei saatana! Satana! Jumalauta! Ei saatana! Voi vittu! Jumalauta! Voi vittujen kevä! Vittujen vittu! No voi helvetti! Voi vittu! Jumalauta! Saatana! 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 Jumalauta! Voi vittu! Vittu! Jumalauta! Ei saatana! Ei saatana! Saatana! Voi vittu! Mene säkin kotiin! Voi vittu! Vittu! Jumalauta! Ei saatana! Voi vittujen kevä! Tu! Voi vittujen kevä! Perkele! Saatana! No voi helvetti! No mitä helvettiä? Voi saatana! Voi vittujen kevä! No mitä helvettiä? Ei saatana! Saatana! Perkele! Ei saatana! Satana! Voi vittujen kevä! Voi vittujen vittu! No voi helvetti! Voi saatana! Jumalauta! Voi vittujen kevä! Voi vittu! Vitu mulkku! Voi vittu! Satana! Satana! No mitä helvettiä? Ei saatana! Ei saatana! Voi vittujen kevä! Voi vittujen kevä! Jumalauta! Ei saatana! Saatana! Haista vittu! Voi vittujen kevä! Jumalauta! Voi vittujen kevä! Ei saatana! Satana! No voi helvetti! Voi saatana! Voi vittujen kevä! Ei saatana! Voi vittu! Jumalauta! Voi vittujen kevä! Jumalauta! Jumalauta! Voi vittu! Saatana! Voi saatana! Ei saatana! Voi vittujen kevä! Perkele! Ei saatana! Voi saatana! Voi vittujen... Voi vittujen kevä! Olet kyllä kylvän syyllä! Saatana! Satana!
Voi vittu! Vittujen vittu! Voi vittujen kevää! Ei saatana! Perkele! Painu vittuun, saatana! Mene vittuun! Vittujen kevää! Voi vittu! Jumalauta! Voi vittu! Satana! Jumalauta! Voi vittu! Voi vittujen kevää! Jumalauta! Voi vittujen vittu! Satana! Vittu! Voi vittu! Ei saatana! Voi vittujen kevää! Satana! Voi vittujen kevää! Voi vittu! Ei saatana!
Satana! Satana! Voi vittujen kevää! Perkele! Vittu! Satana! Perkele! Voi saatana! Voi vittujen kevää! Voi saatana! Voi vittujen kevää! Voi saatana! Voi saatana! Voi vittu! Vittu! Voi vittu! Voi vittujen kevää! Jumalauta! Vittujen vittu! Voi vittujen kevää! Vittujen vittu! Ei saatana! Voi vittujen kevää! Jumalauta! Vittu! Voi helvetti! Fleetari tää moro, hei nyt on pakko sanoa, haista jätkä paska, miks et sä palauttanut sitä mun ferkkuu? Perkele! Satana! Voi satana! Mitä helvettiä? Satana! Mitä helvettiä? Jumalauta! Jumalauta! Helvetti! Voi vittu! Helvetti! Perkele! Satana! Jumalauta! Vittu! Voi vittu! Voi vittujen kevä! Vittujen vittu! Voi vittujen kevä! Vittujen, vittujen vittu! Jumalauta! Satana! Jumalauta! Ei saatana! Vittu! Voi vittu! Jumalauta! Vittujen vittu! Voi vittujen kevä! Satana! Mielvitti! Perkele! Voi vittujen kevä! Jumalauta! Voi vittujen kevä! Voi vittu! Voi vittujen kevä! Voi vittu! Jumalauta! Perkele! Vittujen kevää! Jumalauta! Voi vittu! Voi vittujen kevää! Perkele! Voi saatana! Perkele! Perkele! Vittu! Mitä helvetti? Jumalauta! Vittujen vittu! Voi vittujen kevää! Vittujen vittu! Vittujen vittu! Vittujen kevää! Satana! Vittu! Mitä helvetti? Voi saatana! Voi saatana! Jumalauta! Vittu! Mitä helvetti? Jumalauta! Jumalauta! Mitä
Mitä helvettiä? Ei vittujen kevättä. Jumalauta! Ei vittujen kevät. Vittujen vittu. Oi saatana. Saatana. Helvetti. Saatana. Perkele. Helvetti. Mitä helvettiä? Ei vittujen kevät. Helvetti. Jumalauta! Vittujen kevät. Jumalauta! Vittujen kevät. Saatana. Oi vittu. Saatana. Saatana. Perkele. Oi saatana. Oi saatana. Saatana. Thank you.
vitun dorkka. Siinä on vähän vaavanpajaa. Sähtänä! Ostat kaljaa ja makkaroonia, eiköhän sillä pärjää. Ja voit tehdä varmaan lisääkin tarvitse näin, kun voit vaikka tehdä sitä rahaa ja makkaroonia. Ei muuta kuin morjens! Perkele! Jumalauta! Vittujen vittu! Mitä helvettiä? Ei saa! Ei saa! Sähtänä! Jumalauta! Ei saa! Sähtänä! Sähtänä! Jumalauta! Vittu! Mielvittu! Oi vittu! Oi saatana! Oi vittujen kevä! Ei vittujen kevää! Jumalauta! Sähtänä! Oi vittu! Jumalauta! Sähtänä! Oi vittu! Vittujen vittu! Oi saatana! Mitä helvet? Oi vittu! Jumalauta! Jumalauta! Sähtänä! Jumalauta! Perkele! Jumalauta! Vittujen vittu! Perkele! Mielvittu! Oi vittu! Ei vittujen kevä! Satana! Ei saata! Perkele! Mielvittu! Ei saata! Satana! Vittujen vittu! Mielvittu! Ei vittujen kevä! Satana!
saatana! Mitä helvet, saatana? Mitä helvetti? Vittujen vittu! Oi vittu! Lauta! Perkele! Ei saatana! Vittujen vittu! Saatana! Oi vittujen kevään! Saatana! Mielvitti! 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 Oi vittujen kevään! Vittu.